N-Y-T, nyt. Mä asun ennemmin siellä. Otetaankin se kumpi on ennemmin siellä. Ei. Ei alttia. Eikä Ei niin. äksää. Ei niin. Koska ei tässä ole mitään järkeä olla kisaakaan. Ei niin. Ajetaan vaan sinne ylös. Katsotaan onnistutaanko. Poliisibonus tuli, mulla on 3 tonnia mukana. Mulla on 2 tonnia. Ja mä pelaan 500. Mene silleen tosta alas. Mä olen tässä. Käännössä ja siellä. Aha, Koska... ai niin, ai tästä tulee tämmönen mutka. Niin. Tää on kaikista pahin mutka tässä. En mä osaa kääntää tätä. Rekka. Ei käänny. Ei saa tehdä repaan myöskään. Saa tehdä. Ei. Kyllä. No ihan sama. No sit mun pitää tehdä repaan nyt. Niin. Hikistä mennä vuorelle. Niin. Nyt tarvii vauhtia. Niin. Mikä sul kestää? Mä vasta käänny. Tippuuko sulta peräkärry? Ei. Miksi sun peräkärry oli tossa? Ei, se on mulle edelleen mukana. No tää mukavaa. Tää on paska. Älä mene siitä sinne noista tänne päin eteenpäin vaan. Joo, tää on parempi tie. Mut tosta tulee sitten takaspäin. Mä menen tätä samaa reittiä kyllä takaspäin. Mä menen kyllä tota toista. Siinä on enemmän vaikeut. Siinä on vaara, että peräkärry lähtee irti. Mä oon ajanut se yhden kerran peräkärrykaan. Niin, nyt mä oon metsässä. Pysähytään tohon yhteen vähän niinku tauolle. Tähän taukkopakin talolle. Niin. Eiköhän me voi. En mä tiedä. Mennään vaan. Mitä järkeä tossa oli? En mä tiedä. Pysähdytään se hetken hiljaisuus ja sit en mä tiedä. En mä tiedä mitä tän. Mä jäin eka. Menee joo. Tää mulla on kaasupohjassa sit koko ajan. Oho. Älä paina alttia. Mä painakaan. Painoit, koska sä lähit mennä niin kovaa. Varmaan paina. Mulla on nitrot. Ui saakeli, sä tulet sieltä kovempaa kuin mie. Ui, tipu tosta. Et sit ite paina alttia. En painanut, koska mä käännyin tosta tuon ennemmin. No tulit ihan täyttämme ohi. En mä mennyt edes kovaa. Mä tulit kataa. Voit kattoo videolta sit vaikka. Ok. Mulla on toinen valorikki. Mulla kävi eturikka. Älä työnnä! No kun siellä kai oot tommonen hidas. No kun ei tää rekka mene nopeampaa. No pakko pysähtyä. Kun tää rekka ei mene nopeampaa. No. Käänny tästä. Käänny. Mä en pitää mennä vähän ulospäin. Ei! Mitä sä teet? Mutta tästä pääsee pienemmälläkin kääntymisellä. Nyt mä pääsen jo kääntymään. Ennes osun. Tai hikis, hei mennään sieltä hyppyristä sit lopuksi. Okay. Oh shit, kato mitä mulle tapahtuu. Painun. Sä painoit alttia. En painanut. Venäjäkö sä tulit sieltä kovaa? En painanut yhtään, mä roikuin tossa. Ite painat, kun olen nyt alttia, nyt semmoiselle pium. Onneksi mulla on tää perävaunu, missä ei oo mitään tavaraa kyydissä. Tai tää tyhjä. On mullakin tyhjä, ei täällä palasti mitään oo. Mulla on 3500 tällä hetkellä. Mulla on 3 tonnia. Ui, mä menisin tippuu tosta ylkään täältä. Tiedätkö, että Wolfi, se yksi Wolf, on velkaa mulle Hunterin, sen helikopterin. Mä voin huutokauppasin. Eilen oli huutokauppa siitä. Niin osti se 20 000. Oikeesti maksaa 75 000. Yksi tarvitsi 100 000. Mä vaan silleen, no siitä vaan. Mikä se on? Onko se PV? Siinä on Faggio.
Vagio. Se oli eilenkin muuten tossa. Joku Ajo- ostanut se. Niin, mutta ei se pysy noin pitkään. Sen olisi pitänyt lähteä. Käänny rekkaan. Se ei voi kääntyä. Ui saa. En osunut mihinkään. Niin. Niin. Ui. Sä teet noita tiukkoja mutkia. Oho. Älä. Oho. Moro. Auta. En. Syy ongelmas. Ei. Syy pakko sanoa, että sä luovutat. Mä en luovuta vielä. Sit kun sun vaunusta tai rekkas tippuu, niin sit se on pakko sanoa. Mä ootan sua täällä. Tässä on parempi tasanne, niin mä ootan sua tässä. Tipuit se. Joo, mut peräkärrylle kävi huonosti. Mä tuun sit ilman peräkärryä. Ah. Sä oot kyllä huono ajamaan. Pakko Tosi. mennä. Ite ajoin eilen vissiin 4 tai 5 kertaa läpi. Ja sit on vaikein mä ajoin. Alaspäin. Ajoin mä syhä. Tässäkin on vagio. Menee. No vittu. Ei mun rekka kaata. Ei kato mitä mun rekalle kävi. Ei. Se on kyllä ihan paska. Sen mä tiedän. Sä oot aina ollut paska. Kukas? Aha. Et sit varppaile. Ei vedä tosta hyppyristä. Alkaa. Nyt! Moro, mä en mennyt hyppyristä. Mä lennän. Mä lennän! Yeah. Plats.